Mahtavaa. Mut täältä tiedäksä, silloin Tommille haettiin ensimmäiset rummut lainaksi täältä silloin, kun me oltiin siellä Hermannissa soittamassa. Sitten toi nois Mehtälä Eero ostettiin täältä rummut silloin aikanaan osamaksulla. Täältä muistaakseni mä hain kitaran täältä silloin joskus ostin ja kaikkahan haettiin täältä silloin. Silloin kun tota nois 70-luvun ei oikeastaan muita paikkoja ollutkaan Salossa. Tämähän oli hyvinkin suosittu paikka. Duksi levysoiti tuli joskus täältä semmonen yhdistelmä ostettu ja tää oli oikein. Nyt on vähän kyllä aika haalistanut. Eikä oikein rock'n'rollikaan näy enää ikkunassa.